DigiPeople videoblogi, hyvää huomenta ja hyvää kesänjatkoa. Aika monessa yrityksessä suunnitellaan ja mietitään parhaillaan kickoffeja. Hyvässä kickoffissa tehdään, huonossa puhutaan. Sen perinteisen tekemisen lisäksi, joka on hippaleikit, syömiset ja juomiset, niin voisi ottaa oikeasti ihan oikeata asiakastyöskentelyä. Tässä siis vinkki. Ottakaa kickoffiin 2 tunnin buukkaussessio, koska ne kalenterit on kuitenkin puoliksi tyhjiä, vaikka ne tässä kohtaa elokuuta pitäisi olla täysiä. Tehkää buukkauskilpailu. Se, ketä buukkaa eniten asiakastapaamisia, saa jotain hyvää ja niin edelleen. Elikkä tehkää, puhukaa vähemmän. Sitten toinen vinkki on se, että tällä viikolla ehdottomasti kannattaa mennä fillarilla töihin. Se virkistää, siitä saa energiaa ja hei, kattokaa mikä keli. Hyvää työviikkoa, tsemppiä!